tyttö, mennään. Hyvä. Kyllä, joo. Hyvä. Hyvä. Hyvä tyttö. Hienosti. Hyvä tyttö. Tule. Tule. Hyvä. Hienosti. Hienosti. Tule. Hyvä tyttö. Hyvä. Hienosti. Tule Jone. Tule. Hyvä. No niin. Nyt se tulee ihan eri lailla. Meillä se ei tullut kertaakaan kallista. Hyvä. Vaude. Näin mahtavasti kävellään. Hyvä. Hyvä tyttö. Juno. Mennään. No. Hyvä tyttö. Hyvä.